Tältä kuulostaa uusi Poets of the Fall. Hyvää huomenta Marko Saaresta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Kiva, että pääsit näin aikaisin tänne studioon vieraksi. Joo, mukavaa olla tällä aamuvirkkuna paikalla. Uusi levy teidän kolmantenne on tuloillaan 26. päivä, eli huomenna. Keskiviikkona, huomenna. Huomenna ilmestyy. Testas. Se on aika mielenkiintoinen tarina, että tämä on kolmas levy ja kaikki levyt ovat olleet omakustanteita Poets of the Fallilla. Kuinka harvinaista se on? Joo, jos tilastollisesti sanotaan, niin kyllä mä luulen, että se vielä nykypäivänä aika harvinaista on, mutta saattaa olla, että tulevaisuudessa niin monet muutkin artistit lähtee tälle samalle tielle. Se riippuu ihan siitä, että mihin suuntaan meidän rakas musabisneksemme on menossa tässä kaiken kaaoksen keskellä. Kuinka monessa levyyhtiössä kävitte ensimmäisen levyn demoa esittelemässä? Aika paha kysymys. Me käytiin varmaan kaikki noi isoimmat levyyhtiöt läpi silloin ja varmaan jonkun verran vähän pienempiäkin läpi ja sitten Suomessa ja ulkomailla varmaan silloin heti aluksi käytiin. No mitä teille sanottiin? No, kaiken näköistä aika monipuolista juttua tuli kyllä. Et siellä oli paljon sellaisia, jotka halusi sitä levyä, mutta sitten jostain syystä sitten kun levybisnes oli menossa vähän niin kuin minne oli menossa, niin eivät saaneet lupaa sitten sainata meitä. Sitten oli sellaisia, jotka suoraan sanoivat, että ei täällä tätä kannata sainaa, että ei koskaan tule menestymään millään tapaa. Teitä on myös sanottu liian kansainväliseksi ja liian niin kuin kansainväliseltä kuulostavan oloseksi. Eikö se ole vähän nurinkorista? No, on se mun mielestä vähän hassua, että miten sä voit olla niin kuin liian kansainvälinen tai liian jotain sille, että sanotaanko jostain muusta isommasta bändistä sillain, niin kuin, että onko Metallica liian kansainvälinen, onko U2 sitä, tai joku firma, joku Nokia, onko se liian niin kuin kansainvälinen firma. Kuitenkin siis kun ajatellaan jotain semmoista isoa niin kuin tällaista, että tuossa on joku pikkubändi ja me ollaan jossain täällä ja täällä on niin kuin ihan oikeasti julman suuret bändit, niin meillä on vielä pitkä matka sinne. Että mä oon kuullut paljon sellaisia juttuja, missä puhutaan siitä, että sit kun bändi niin kuin kaupallistuu tai alkaa menestymään, niin sit ne on niin kuin semmoisia selauttajia ja takinkääntäjiä ja sit ne on oikeasti tosi huonoja sen jälkeen. Niin kuin, että okei, että sitten ne bändit, jotka on menestynyt niin kuin oikeasti todella hyviä, myynyt miljoonia levyjä ja muuta, niin ne olisivat varmaan todella surkeita bändejä. Niin sinä olit ainakin silloin niin kuin niiden kriitikoiden mukaan urasi huipulla, kun luovuit asunnosta, myit auton ja muutit vanhempien kellariin tekemästä ensimmäistä levyä. Eli laitoit niin sanotusti kaikki yhden kortin varaa. Joo, no, mutta se oli sellainen päätös, mikä oli vaan silloin pakko tehdä. Jos se jonkun mielestä on ollut mun uran huippu, niin aika hyvä juttu. Niin, siinä vaadittiin rohkeutta. Kuinka moni kyseenalaisti? Kyseenalaistatko vanhemmat tämän päätöksen? No kyllä mä luulen, että sitä, se on semmoinen päätös, mitä niin kuin pällistellään yhä tänä päivänäkin ja kyseenalaistetaan. Ja sitten taas toisaalta tosi moni on onnellinen, että niin kuin mun puolesta ystävät ja läheiset ja näin. Ja moni fani on onnellinen mun puolesta, mä tein sen silloin. Ja tietysti kyllä siinä koko hötäkäs niin pitää antaa koko bändille myöskin sillä iso käsi, koska niin kuin en mä tietysti yksin sitä hommaa olisi edes lähtenyt tekemään. Et kyllä mulla oli siinä vaiheessa jo meidän bändi Olli ja Kapu ja muiden kanssa semmoinen fiilis, että tämä on pakko vaan duunata nyt näin. Ja sitten, että tämän se vaatii, niin tämä siihen nyt sitten panostetaan. Niin, kansainvälisyys on teille iso osa ja englanniksi laulatte. Ja sitä itse asiassa moni on, kun meillä on tullut näitä kysymyksiä paljon katsojilta, kiitos niistä, niin kysytään sitä, että miksi englanti esityskieli? No, sanotaan, että mä oon puhunut kotona englantia äidin kanssa pienestä pitäen ja se ei ole sillä lailla vieras asia. Ja sitten mä oon myöskin kasvanut englanninkielisen musiikin parissa pääasiassa. Et joskin mä oon hyvin kaikki ruokainen niin kuin musiikin suhteen, että mulla menee kyllä se kamtsakkalainen kurkkulaulantakin aika hyvin. Niin silti se on jotenkin semmoinen, että musta se oli vaan niin luonnollista, että näin se vaan menee. Ainahan mä oon kaiken kirjoittanut englanniksi ja muuta. Että jotenkin suomen kieli on tullut vasta paljon myöhemmin kuin englanninkieli niin kuin siihen semmoisen luovan työn välineeksi. Jos me ajatellaan sellaista peliä kuin Max Payne 2, The Fall of Max Payne, niin mikä merkitys sillä on ollut teidän uran kannalta, koska se kyllä sillä on ollut. Sanotaan, että se on ainakin silloin heti alkupäässä, niin se oli sen kansainvälistymisen kanssa, niin se oli aika tärkeä semmoinen stepping stone, niin kuin astinlauta sinne. Ja sitten tietysti ihan se, että meille se on niin kuin se story, minkä kautta me ollaan lähdetty tai niin kuin tultu julkisuuteen ja lähdetty tämän bändin kanssa liikenteeseen. Jokaisella bändillähän on joku story, meillä se on se peli. Miten se kappale päätyi sinne peliin? No se oli aika mielenkiintoinen juttu vaan silleen, että
pelin tekijäthän on mun lapsuuden kavereita ja sitten tämmönen ihan simppeli juttu, että mä olin Sami Järven, Sam Lake, joka on tää käsikirjoittaja, niin hänen kanssaan sit ajeltiin, jostain oltiin oltu iltaa viettämässä, ajeltiin kotiin päin ja sit vaan puhuttiin siinä autossa, että no hei, että mitä jos mä tekisin biisin teidän peliin. Ja sit se oli silleen niinku, että niin olisi ihan cooli idea sillain ja sit höpäteltiin kaikkea diipadaapaa muuta siinä ja sit se jotenkin jäi sillain niinku, että no tää nyt oli tämmönen heitto vaan, että ei se koskaan tule toteutumaan. Mut sit se soittaa mulle 3 viikon päästä, että hei, mä ehdotin sitä täällä ja näiden mielestä se on hyvä idea, että vois sä tehdä biisin tähän peliin. Ja mä tein silloin 2-3 eri biisiä ja valittiin siihen Late Goodbye. Ja sit se lähetettiin jenkkeihin kaikille hillittömille guruille, pelottaville ihmisille, jotka oli sillä lailla, että thumbs up, tää on hyvä biisi, laitetaan se siihen peliin. Ja sit se loppu olikin sit niinku aika selkeetä, että sit se vaan tuli siinä pelissä ulos. Loppu on historia. Minkälainen keikka kesä teillä on tulossa? Kuinka paljon ulkomaita kierrätte? Pääasiassa tänä kesänä nyt kierretään tässä kesällä Suomea kaikki festareita läpi ja sitten me mennään Venäjälle ja Saksaan ja Jenkkeihin käymään ja semmoista. Mä luulen, että tulee vielä vähän muutakin siihen soppaa sotkemaan. Kiitoksia Marko. Kiitos että paljon. Pääsit paikan päälle. Tällaiselta kuulostaa siis Poets of the Fall. Hyvä esimerkki siitä, että unelmista kannattaa pitää kiinni. Luonnossa.